hyvää iltaa, katsojat. Tervetuloa seuraamaan teatteri Hulluviiman improvisaatioesitystä. Improvisaatiohan tarkoittaa sitä, että tämän illan esitys luodaan kokonaan tässä hetkessä, tässä tilassa. Siihen ei ole etukäteen voitu valmistautua muuten kuin Hulluviiman omalla improtekniikalla, eli Hulluviiman improryhmähän harjoittelee säännöllisesti ja onkin saanut luotua tällaisen oman flow-improtekniikan. Tämä meidän flow-improtekniikka, eli Hulluviiman oma tekniikka, eroaa vähän siitä, mitä te olette tottuneet katsomaan televisiosta, jossa juontaja ystävällisesti kertoo vähän tekniikasta, mitä seuraavaksi tapahtuu. Mutta tässä meidän tämän illan esityksessä teitä auttaa tämä kongi, joka tarkoittaa sitä, että jos tässä lavalla tapahtuu jotain, ja toivottavasti se nyt tapahtuu jotain tänä iltana, jos joku toinen näyttelijä kolauttaa yhden kerran, se tarkoittaa stop. Yksi merkki, stop, ja sen jälkeen kohtaus muuttuu kokonaan toiseksi. Jos joku näyttelijä kolauttaa kaksi kertaa, eli tekee pausemerkin, se tarkoittaa sitä, että lavalla olevat näyttelijät saavat lisäohjeita. Mutta se tästä höpötyksestä kutsutaan lavalle näyttelijät. Ja ensimmäisenä lavalle saapuu Esko Huttunen! Woo! Moi! Ja Esko Huttunen esittelee tämän illan esineet, jotka on arvottu, kiitos teille, Facebookissa annettujen vihjeiden pohjalta. Ja hän esittelee ne meille kansakoulun opettajatyyliin. Kiitos, Suvi Happonen. Mitä minun piti esitellä? Esineet. Täällä kasvorasva on tullut. Sitten on tullut, kato, mä oon niinku kansakoulun opettaja, että mä en näe kunnolla, niin tikapuut, sakset, ämpäri ja perukki. Hienoa, ja seuraavaksi lavalle saapuu Maiju Kainulainen! Hyvä Maiju! Ja Maiju meille kertoo sääennustustyyliin erilaisia ammatteja, jotka on arvottu yleisöltä saatujen. No täällään Suomen pohjoisosista löytyy tänään sunnuntai-iltapäivällä patologi, näyttäjä, huoltovarmuuskeskuksen johtaja, mutta iltapäivän koettaessa siirrymme Etelä-Suomessa kiven hakkaajan sekä rajavartijan lämpimään syleilyyn. Kiitos Maiju, ja seuraavaksi lavalle saapuu Jukka Utriainen! Hei! Kiitos! Joo. Joo, ja Jukka kertoo meille vanhemman konstaapelin tilannekatsauksena illan rikospaikat. Rikospaikkoina tänä iltana toimivat Jänteen halli, naapurin piha, tanssilava, Talbotin takakontti ja Utsjoen päivystyspoliklinikka. Kiitos, vanhempi ylikonstaapeli. Ja viimeisenä lavalle saapuu Elina Erholtz, jonka nimestä löytyy myös T, toisin kuin julkisuudessa väitetään. Ja Elina jakaa kaikki tänä aamuna tuntemansa tunteet. Tänä aamuna olin hyvin tyrmistynyt ja tuntui, että olin hyvin jäykkä. Sen jälkeen laskuhumala iski. Ja minut täytti yltiö, optimistisuus sekä arvokkuus. Kovin mustasukkainen tunsin myös olevani ja hieman häpeissäni. Ja minä olen Suvi Happonen ja kerron teille, että teatteri Hulluviima osaa islannin kieltä, ugandan kieltä, venäjää ja italiaa sujuvasti. Ja siitä se sitten konella. Otetaanko joku sana tuolta, mistä lähdetään? Otetaanhan joku sana. Kiitoksia näistä sanoista siis meidän ihanalle Facebook-yhteisöllemme, joka antoi nämä sanat meidän käyttöömme. Ja se lähtee tästä. Sakset. Jorma. Jorma. Tässä, Leena. Katoppa, kun minä leikkaan tästä näitä kasvumaskeja, niin meneekö sinusta ihan suoraan vai pitäisikö vähän tuota noin niin... Aivan riittävän suoraan mielestäni. Tahti voisi tietysti olla hieman nopeampi. No, sitten se alkaa mennä vinoon, jos mä leikkaan tälleen nopeasti. Näytäpäs. Soiko sulla? Sulla soi. Tästä. Naamari firma
Kompulainen Jorma puhelimessa. Hyvä. Se on kuule Ritvalainen täältä Utsjoen päivystyksestä. Terve. Terve. Meillä alkaa nyt olla semmoinen vakava tilanne, että olisiko teillä nyt jo niitä lähettää niitä naamasuojia meille, kun alkaa pulaa vaivata. Meillä tällä hetkellä meillä on varastossa 14 laatikkoa. 14. Paljonko yhdessä laatikossa on niitä suojia? 13. Yhdessä laatikossa 13 suojaa ja 14 laatikkoa. Minä mahda sille mitään. Meidän tämä tehdastyöläinen leikkaaja on hieman hidas ja tylsät näkyvät saksetkin olevat. Mitään. Laittakaa kaikki tulemaan tänne Utsjoen päivystykseen. Tehdastyöläinen. Minä ihailen sinua. Minä tiedän. Minähän ihailen sinua. Minä tiedän sen. Mitenkä voi mies olla vuositolkulla ollut tehtaalla töissä, eikö ikinä nähnyt työn touhussa? En ikinä. Minä olen tehdastyöläinen ja minä en turhia hikoille, nimittäin pitkässä juoksussa se ei kannata. Minähän annan sinulle tämmöiset jatsitaputukset. Kuulepa. Minä en voi olla ihailematta sinua. Kuulepa Klaus Järvinen siinä. Niin on semmoinen juttu, että tehdastyöläinen on työläinen, ja jatsmuusikko ei ole työläinen. Jatsmuusikko on hölynpölyä. Ja sä olet sitä paitsi jo edesmennyt. Että mitenkäs sä oikeastaan olet sitten? Sillä lailla hyväksyn tämä, että minulla ei ole olemassa, mutta kyllä nyt tämä minun pop-jats-konservatorio, Pirkko Liinamaakin kovin usein kävi siellä ja piti kovasti, että siinä mielessä kyllä nyt vähän ihailu menee pieleen kohdallasi. Pirkko Liinamaa. Jukka! Virtasen Jukka! Ootko sä nähnyt mun perukkia? Pisteet otetaan perukille. Ei ole perukkia siinä. Ei ole perukkia. No me ei mitenkäs tämä niillä lähetykseen sitten? Pirkko! No, Parkkipirkko ilmeisesti. Perukki on tärkeä olla sinulle. Otetaan pisteet tälle näistä. Mennään mainoskatkolle sen jälkeen. Voi kauhea. Perukki ja kolmas lavalle. Esko pysyy, kiitos. Siinä rivi, sana, eiku tarina kosketuksesta. Ja aiheena perukki. Kerran eräällä miehellä muinaisessa Egyptissä oli kullasta tehty perukki. Mies oli hyvin ylpeä perukkiinsa värisävystä. Tosin kultainen perukki hankasi hänen omat hiuksensa pois. Mies oli päättänyt, että perukki ei lähde päästä enää ikinä, koska hän häpesi lähteviä hiuksia. Jaan. Miehen ongelmana oli tyvikasvuinen hiusten värjääntyminen aivan luonnostaan. Mies oli ammatiltaan pesiä, joten joutui luttaamaan päivät pitkät luttaamossaan. Kumihanskat kädessä. Pestessään egyptiläisiä orjia ja orjien isäntiä. Mies vahingossa käytti liian vahvoja aineita, jolloin kultaisesta peruukista syntyi iso punainen mörkö. Ja tästä möröstä jälkipolvet kertoivat lapsilleen. He puhuivat kuiskaamalla lapsilleen, että älä hiero ukin kultaista perukkia kokonaista päivää, vaikka se himottaisikin, koska hieroessa se sitä liikaa, se saattaa muuttua punaiseksi möröksi, joka vie meidät kadotukseen. Tämän tarinan opetus on, älä ikinä hiero karva liian pitkään, koska se saattaa viedä sinut kadotukseen. Kiitos. Pesiä.
Jaha, ei ole vielä tullut kello 3 asiakas. No, voin minä laittaa tuon saippua jo tuonne. Terve! Terve! Terve, terve, no niin. Terve. No niin. Mikäs pesu laitetaan? No niin, no niin, no niin. Minä olen tota aika lailla ryvettynyt. Minä olen huoltovarmuuskeskuksen johtaja ja ryvettynyt. Suunnissa oli aika pahasti, että milläs pesulla se lähtisi tämmöinen rapa? Kyllä, nyt ehkä tarvitaan. Jatkakaa kohtausta, mutta puhukaa hetki islannin kielellä, jossa tämä korona-asia on hyvässä hoidossa. Jak fun fan to sokletra oka ja mon vasa odorot. Ja kike hörde ja tar alla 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 borta dige oge men hur med den da ja jo lämna jo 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 okei ja vaihtakaa kiitos suomen kieleen. Joo, eli mä voin jättää päälle tämän. Joo, kannattaa jättää, se jätetään nyt kuitenkin, mutta saanko kuule lausua sulle nyt runon, koska mä olen niin pahasti ryvettynyt tässä mun huoltovarmuusjohtajan työssä, että mä olen ikään kuin siirtynyt työn taka-alalle ja alkanut tehdä runoja. No anna tulla, mä samalla laitan tässä valmiiksi. Pesiä heessäni pyllistelee ja kurat on valmis minusta poistamaan kaiken loan ja liian tehden minusta uuden ihmisen. Miltä se kuulosti? Jatketaan pesijällä, Elina. Kun sinä olet ammattipesijä, minä olen hieman yliinnokas pestävä. Koska sinä olet pesijä, niin minä olen saippua. Voisinko olla? Jos sinä, kun sinä olet se pesijä, niin minä olen saippua, niin minä olen kupla, saippua, kupla. Seuraavassa kohtauksessa, mikäli otat minut mukaan siihen. Kun sinä olet pesijä, minä olen terveystarkastaja. Mustasukkainen terveystarkastaja. Terveystarkastaja ja yliinnokas pesettävä pesijä ja itsemyöstänyt. Jahas! Jaha, tota... Onko se Jorma? Jormako se taas tuli? Jorma, koko komeudessaan. No? Millä tavalla tämä aloitetaan? Minähän olen jo tässä aivan valmiina. Moi, paikalla myös Mia. Älkää antako mun häiritä, tee vaan ihan normaalisti duuneja, mä tässä vähän tarkkailen. Se on terveystarkastaja. Tota, Mia voi tulla kans pesemään. Ei, ihan luontevasti jatkatte siellä, mä tässä pikkasen merkkailen ylös nyt. Voi olla, että se katto on nyt vähän tarkkaan, niin... Otetaan Jorma nyt silleen niin kuin ilman niitä erikoishoitoja. Miten niin? Ne ei oikein välttämättä mene tarkastuksesta läpi, niin rupeen nyt vähän siihen kyykylleen. Niin, vähän kyykylleen? Eikö yhtään voi ottaa sitä erikoista? Ei. No ihan vähän se jos... Anteeksi, vähän poikki nyt tätä. Nyt otetaan tähän väliin. Tämä kohtaus kaipaa laulun. Sana kerrallaan. Niistä erikoisista hoidoista. Kaksi laulajaa. Sana kerrallaan. Erikoishoidot. Minä sain erikoisen hoidon pesulassa, jossa erittäin pätevä pesijä sanoo minulle pyllistä. Ja sitten minähän pyllistän. Minä aion tehdä valituksen, jos en saa pyllistää korona-aikana. Tää nyt suljetaan tää pesula. Täällä on korona-aikana pyllistelty ihan selkeästi. Siis mut hei, sä et... Kyllä tää on nyt sillä lailla, että minä joudun terveys... Joo! Terveystarkastajana joudun nyt sulkemaan tämän paikan. Mä en tätä sano edes vielä pyllistyksessä, kun mä oon tällä tavalla, kun sä et tiedä, mitä tää on normaalisti meillä. Mutta minun on nyt vaikea hyväksyä, että toiset saavat pyllistellä ja toiset eivät saa pyllistellä. Että mä oon nyt kiinni vain. Kaikki lavalle.
sananlaskut. Ensimmäinen lähtee täältä tikapuista. Aika korkeat tikapuut on Iisalmessa, sanos. Sanos Partasen Ville, kun vesilaitokselta oli tuonne vesitorniin kiivennyt kairaamaan. Vesilaitos. Vesilaitos se on mullakin täällä, sanos. Sanos Mattilan piikako, kaivol pyykkäs. Kaivo. Kaivo. Mikä? Onko se kaivo tuolla, sano? Sano naapuri Jokke, kun pimmeeseen reikään kurkkas. Reikä. Reikä se on tuossa puun kyljessä. Sekö se sanoo? Tikkakuu. Omia jälkiänsä seuraili. Tikka. Tikka. Ei vaan tikka. Tikka. Tikka kohtaus. No niin, menkää pois. Menkää pois sitten, että mä oon tikka kohtaus. Nyt tehdään nimittäin tikka huumoria. Siihen tarvitaan ensinnäkin naapurin piha. Nimittäin tikkaa ei saa mennä omasta pihasta ampumaan. Eikä sitä saa ampua naapurin pihastakin, mutta kerran kävi tällainen tapaus naapurin pihassa. Olin naapurin pihassa katselemassa, että ruoho on vihreämpää varmasti, kun tikka tuli siihen koputtelemaan. Minä huusin minun vaimolle, että Esteri! Esteri! Tuoppa kiikarit! Siinähän ne sattuu olemaan justiinsa siinä, kun ne eteen se kaapin päällä, niin minkä sinä nyt oot huomannut sitten? Minkä sinä oot? Tuo tikka hakkaa tuota naapurin ikkunaa. Siellä on varmaan kuollut ihminen sisällä. Mihin tarvit kiikarit, kun näet ilmankin? No kun rupes jännittää. Kun minä ajattelin ottaa hörpyt niistä, koska minun alkoi jännittää. Nyt se tikka lähti nimittäin lentoon. On nimittäin sen verran kummettikka. Ammu se! Ammu humalapäissä se! Just! Jatkakaa, mutta ottakaa tyylilajiksenne pikkukakkonen lastenohjelmat. Tikka. Tikka tuo punainen ja keltainen ja sininen lintu oikeasti on. Niinhän se on ja voi kuinka hassua onkaan se, että tikkahan on myös seurapeli. Niin on. Ja tikan voi ampua naapurin pihasta pyssyllä humalapäissään, mutta silti pitää olla varovainen pyssyjen kanssa. Katsokaa! Otapa Esteri nyt huikka siitä kiikarista, niin minä sillä väliin teen tämän teon. Pam! Ottakaa hetkeksi kauhu mukaan. Se oli viimeinen tikka. Ammuitko sinä sen? Minä ammuin tikan sinulle varoitukseksi. Ihanaa on tämä lämmin veri, jota täältä voi herpetä. Mutta katso tuota tikkaa. Se on muuttunut vampyyritikaksi. Niin on. Se on minun käskyläiseni. Tule tikka! Viekää kohtaus loppuun kauniit ja rohkeat tyylillä. Tui, tui. Minä menen naimisiin tuon tikan kanssa, etkä sinä voi estää minua. Tui. Sanoitko sinä, että menen naimisiin tuon tikan kanssa, enkä voi estää sinua? Minä sanoin, että minä menen tuon tikan kanssa naimisiin, etkä sinä voi estää minua. Ja minä annan sille perinnön, joka on suurempi kuin sinun aivosi. Sanoitko sinä, että tämä tikka on suurempi kuin minun aivoni? Minä sanoin, että minä menen naimisiin tuon tikan kanssa Big Bearin kämpällä. Tuolla kaukana Kalliovuorten siitä. Tule tikka! Brook! Brook laukan! Minä saan sinut takaisin! No niin, tervetuloa! Tänne minä näytän teille kyllä, kun vaan tuutte, niin tässä se on. Terve, minä olen näyttäjä. Terve, terve, terve. Ai, tuliko tänne toinen? Terve. Tuli kun kutsuttiin. No niin, tässä minä näytän teille tätä. Niin. Niin, on. Iso rapumerta on siihen tuo. Niin on, se on maailman isoin rapumerta. Se on kyllä
Se on kyllä komea. Mutta se on minun tekemä. Mutta siinä on yksi vika. Eikä oo. Mikä? Se on rikki. No, mutta kun se kuuluu siihen sen luonteeseen, että siinä on tuommoinen reikä kyljessä. Se on minun itse tekemä. Minä olen näyttäjä. Kyllä, minä tiedän rapumerrat. Minä olen Björn Karlsson, joka olen rapumertojen asiantuntija. Minä tiedän tästä. Minä olen Liisa Angervo Koskinen ja minä... Yksi vika. Anteeksi, mikä? Yksi vika. Älä karkaa taas. Kyllä minä tiedän, että minussa on tämä yksi vika. Mitä siitä? Lähtisikö se kasvorasvalla? Kaikki! Pause. Se, jolla on yksi vika, niin saa kohta tunteita, jotka hänen mielialojaan vähän sitten ailahduttaa. Olkaa hyvä, jatkakaa. Niin. Kaikki viat lähtee kasvorasvalla. Niin. Eihän sitä ole pakko kasvoihin vain laittaa. Tyrmistynyt! Mihinkäs sitten? Hyi, mitä sä taas oikein? Hyi, nyt vie sen kasvoran. Et yhtään lähemmäksi tuu turvaväli korona. Nyt et työnnä sitä kasvorasvaa mulla mihinkään. Mihinkä sinä olit sitä laittamassa? Ilmeisesti me ajatellaan sitä vikaa hieman eri tavalla. Jäykkä. Minun mielestäni... Uskallanko minä sanoa tätä? Mihinkä kohti sinä olet? Tai... Minun mielestä sinun ainoa vikasi on tuo jäykkä niska. Laskuhumala. Ai niin? Sinne jos laitetaan tätä... Vittu tämä hattukaan kauhean nyt, onneksi ei kuulunut. Mitä sä luulit? Mitä sä luulit? Mä ei helpottunut, kun ei saa niinku puttua sitä niskasta. Mä osaan sen heikaa, että mä... Apaanko mä kerran? Anteeksi taas löin. En mä jaksa puhua. Mennäänkö grillille? Yltiöoptimistisuus. Mennään. Mennään, se on varmaan auki vielä. Ei se ole kuin 5 aamulla. Joo. Korjaantuskohan tää vikakin grilliruualla sit kumminkin. Kyllä. Varmasti korjaantuu. Kunnon kebappi aina notkista. Kyllä. Joo. Kyllä, kyllä. Ihanaa. Hei! No? Kebapilla vois myös ratketa kuule ilmastonmuutosongelmat. Että jos jätettäis syömättä kaikki kebabit, kaikki pikkuviat. Mustasukkainen. Niin se menis. Eikö meniski? Et ostettais kebabit, mut ei syötäis niitä. Niin, et kaikki vaan ostas, mut ei söis lihaa ja... Jaa. Niin. Entäs jos kokeillaan sitä kasvorasvaa, sotketaan siihen tuliseen kastikkeeseen, niin kyllä rupee jäykkyys häviämään. Koronaketju. Koronaketjutekniikassa ei käytetä kongia, vaan edetään jouhevasti edespäin kohtauksissa ja tullaan kohta takaisinpäin. Äläpä mene minnekään. No tässä sitä nyt. No niin, nyt kun olemme tässä ja meidän täytyy purkaa tämä pommi, niin on tärkeää, että otetaan oikeanvärisestä johdosta kiinni. Kyllä. Mitä johtoa arvelisit, että tästä pommista pitäisi lähteä purkamaan ensin? Tuota. Nyt pitää vetää ihan fiilispohjalla. Ei ole nimittäin aikaisempaa kokemusta ollenkaan. Minä jätän tämän nyt tähän pöydälle. Minä olen nimittäin itse asiassa kiven hakkaaja. Minä en ole pommin purkaja, mutta nyt... Ei se mitään. Minä käyn tässä nyt katsomassa tuolta lasin takaa, että miten sinä pärjäät. Niin koita pärjätä sen pommin kanssa siinä. Onko tämä se... Heippa! Mitä nämä numerot on tässä? Onko merkitystä? Tervepä terve. Saastamosekari, onko tätä jänteenhallia tuli tässä? Terve. Jänteenhallia tuli kahtelemaan, että olisi ostamassa sitä, että Tässä on. Kuka se omistaa nykyään tämä jänteenhalli, että niinku, onko se kenenkään, kenelle siitä maksetaan, jos haluaisi ostaa tämä jänteenhalli? No niin, me voidaan tehdä sillä lailla, että sivuutetaan. Minä voin hoitaa sitten niinku sen loppuhomman, mutta että se on 500 000 ja halli on kuule sun. 500 000 on just sopivasti, koska minä ajattelin, että sillä kuule summalla, niin minä pistän sen kuule kuntoon. Minä teen siitä semmoisen hoitolaitoksen kuule. Tulee hyvä hoitolaitos. Niin. Päätämme sillä lailla, että annapa tuohon ne rahat, niin minä lähden hakemaan avaimet tähän halliin, niin pääsen tutustumaan. Niin. Kuule, kun ei sattunut käteisenä, kun ihan on kuule... Pankkikortti. Jos minä ennakkoon kaivelen tuolta, vaikka jos minä ottaisin vaikka, katsotaan mitä vitonen löytyy. Otatko ennakkoon, niin...
Jos tehdään sillä tavalla, että haepa sopimuspaperit sinä, niin minä kaivelen lisää pankkikorttia. Anna se kortti matkaan, niin minä eikä meidän tarvitse tästä sitten kellekään muulle tästä kaupasta. Ja eti sitten Jänteenhallin ostopaperi allekirjoitusvehkeet sieltä, niin kyllä se sitten. Vaihtaako hommia? No, jos sä haluut. Mä oon 14 roppaa aukassut tänään. Mä rupee pikkusen nyt jo kyrsimään tää homma. No haluuks sä, että mä niinku avaan ne ropat sitten vai? No sitä mä tulin ehdottamaan, että jos sä ottasit. Mutta kun mä oon vasta tämmönen harjoittelija tässä, että mulla ne patologiopinnot on vasta niinku puoli välissä, että jos minä avaan niitä roppia, niin entä jos minä teen joku kapalan virhe ja ne ai niin. No niin, just. Kyllähän sä nyt osaat rälläkkää käyttää ja puukkoa käyttää sen verran, että sä saat ne. Minäpä lähden hakemaan minun oman rälläkäni, niin ei tarvii sotkea näitä tavaroita tässä niin kuin omat työkalut on aina kyllä. Hyvä. Oottelepa hetki siinä. Kiitos, niin. Mä oottelen. Päivää! Seis siihen. Päivää. Minkäs maan kansalaisia sitä ollaan? Minkä maan kansalaisia? Kyllä. Makedonia. Makedonia ja yrittää mennä rajan yli. Torniosta Haaparantaa, Makedonia, hetkonen, aakkosissa se on, hetkonen, mitenkäs se menee se kirjain? Älä jälkeen tulee Makedonia. Makedonia, kyllä. On mulla Italiankin passi. No hetkonen, katsotaan, missä se Italia tuossa. Kyllä, kuule. Rattelo kottorona laane, di Verona. Di Verona, vittorato, ratsottorot. Sinäkin puhut italiaa. Meidän rajalla pitää puhua kaikkia kieliä. Odota, käyn hakemassa sukuni paikalle. Minä palaan aivan kohta. Kiva, pääsee harjoittelemaan enemmän kieliä. Jahas. Lin. Täällä tulee kaikki pikkusisään. Mummo, mummo. Mama, vegetariana. Koma. Hetkonen. Joo. Oi. Venäjän kieli. Minun on pakko katsoa sanakirjasta yksi venäjänkielinen tervehdys. Hetki pieni, minä käyn tarkistamassa sen. No nyt mulla on tässä tämä rälläkkä. Puukkoa en löytänyt, mutta olen valmis töihin. Missä ne ruumiit on? Puukko on tässä. Kiitos. Tuossa on puukko. Minäpä otan tuosta tullut seuraa. No niin. Ja sitten mitä minä sitten? Tämä on vähän pitempään ollut tuossa lämpimässä jo. Onko se sellaista suojaa laittaa minulle tuohon naamaan eteen, kun haisee nipaa? Joo. Ootapas. Mulla on tämä vähän käytetty. En halua tuommoista, voitko hakea joku tuosta? Ootohan nyt. Tuossa, joo, tuosta. En halua tuommoista, voitko tämä on hakea jossain joku toisen? No. Tämmöisiä puhalla semmoinen, jossa ei ole... Minä käyn hakea. Hae, hyvä, että mä... Kuule, nyt ihan en palauta vitosta missään nimessä, mutta semmoinen pikku ongelma tuli, että... Et kato, niitä avaimia ei saa antaa ennen kuin se 999 995 euroa annettu. Ja kato, tää on niin haluttu, tää Jänteenhän. Tää menee heti, jos ei lyödä kuule kauppoja lukkoon. Sun pitäisi nyt tehdä aika nopea päätös tässä, että... Jos mä kuule tekisin sillä, mistä mä voin saada puoli miljoonaa rahaa? Mistä? Eikö sulla ole niin? No on, mutta mistä voisin saada äkkiä, jos mulla ei olisi? No, teet jotkut maskikaupat esimerkiksi, et sä oikeesti... Mene hoitamaan okei, nyt, hoidetaan. Maskikaupat. Mutta täällähän on katsojia aivan hirveästi tällä Jänteenhallilla. Hyvä, maskikaupat. No niin, tuu takas sitten saman tien. No pommi on täällä ihan paljaana. Mitä sä oot täällä tehnyt sillä aikaa? Menin kaappia, oli siellä piilossa. En tehnyt mitään tälle pommi. Katoitko sä, kun siinä on tuo kello? Niin sehän räjähtää kohta. Minä katsoin tuota lasitakkaa, että sinun olisi pitänyt tehdä sille jotain. Herra Jumala, nyt juoksen, minä pelastan meidät ja hyppään tähän pommin päälle. Pam! Laulu. Sitä itsekin ajattelin. Olisiko mikä hyvä aihe? Olisiko joku, onko yhtä kieltä jäljellä? Uganda. Uganda, Herjuliki, Kelidanda. Uganda. Uganda. Otetaan Uganda tuolla soittaa. Otetaan Uganda. Onko Uganda siellä? Ugandassa voisi kyllä kilistä myös. Mutta hei. Olisiko Ugandassa kilistä? Voisi kilistin, mutta hei. Sanoppa se. Kerropa se yksi vitsi, se ugandalainen vitsi. Se, osaat se samako. No se, minkä no, sä aina kerroit. Ei aina se sama juttu. Se ugandalainen etiopilainen kirjalainen. Se on aina yhtä hauska. No niin. Siis ugandaksi haluatte kuulla. Ugandaksi, joo.
Norte. Name, Akaja, Baja. Name, Akaja, Baja. Mone, Monjava, Napa, Ajava, Adegia. Iki. Iki. Agiti. Iki, Iki. Ugu. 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 Ugo atepana, agadana, abaja. Ja eikä teijä, eikä teijä. Ugo Aldebana. Ugo Aldebana. Ugo Aldebana. Ugo Aldebana. Ugo Aldebana. Ehkä kuitenkin säästettäis vähän sen. Ugo Aldebaja. Ugo Aldebaja. Ugo Aldebaja. Ugo Aldebaja. Otapa sinä siihen se kertosäe. Ugo Aldebana. Ugo Aldebana. Noni. Hemboa, hungua, agitimboa, goro ma homboa, agabumboa, uguadebana, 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 ba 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 ba, adebaya bata ayeda bata apaya ya, ugandalaista rappia, aketapayana, uguandebana. Ubu Andebana. Pysykää paikoillanne. Ylläri pylläri, esineille uusia käyttötarkoituksia. Hätsyykeli toikka. Ja aloittakaa Suvi ja Jukka. Sulla ei välttämättä tuu mieleen tästä se, että mä pyytäisin sua laittamaan sun suun eteen tästä kappaleen. Ja sitten kiipeämään tuohon Talbotin takakonttiin. Ja katsotaan sitten, mihin nämä tapahtumat johtavat. Halo, se on mummo tässä. Onko siellä Evartti? Evartti on tässä, terve. Mummo sai uuden puhelimen. No mummo on ostanut uuden lankapuhelimen. Lankapuhelimen, hyvin toimii. No niin. Tämähän on tämmöinen etäisyysmittari. Mitä kauempana tätä pitää silmästä, sen kauempana se on silmästä. Ai niin, nyt tällä kertaa. No niin, ja hyppii, anna hyppii. Kuntokoulu, etäkoulu, opeohjeet antoi, että hyppii kuule sinä. Pitääkö lähettää YVAV sinne opelle sitten, kun on tehnyt? Minä lähetän opelle kuvan, että Evertti jumppaa. Mitä sä luulet, että pitäisikö mun lähettää tää takas sinne Vissille, kun tää kuukuppi on niinku... Tää on mun mielestä falskaa. Tästä niinku... Mitä? No niin. Falskas. Mummu, minä sain kalaan! Voi, miten hieno! Uudella virvelillä, ihana! Tämähän on Kimi Räikkösen Formula eturengas. Ostatteko? No totta kai ostetaan. Se on Kimi. Tämä on Kimi Räikkösen nenäkarva. Ostatteko? Ostetaan. Vaihtari. No niin, eipä siinä mitään kuule. No niin, kuulepas se on kuule sillä tavalla, että kerrappas kuule tuosta jonglööri, että miksi sulla on tämmönen tänään. Tämä on kuule lentävä matto, jonka voi keritä aina tällä lailla. Sitten tästä otetaan tämmöisiä pätkiä ja sitten hypätään kyytiin ja lennetään pois. Kyllä, just näin. Sulle ei välttämättä tuu tästä läturista mieleen sellainen, että jos mä sitosin sun kädet tälle tänne selän taakse, ja sit sä kiipeisit tuohon Talbotin takakonttiin. Tässä on semmoinen juttu, että sitten jos alkaa päälajalta vähän harvenemaan, niin kun laittaa tästä tämmöistä perukin tapasta, niin saa ihan missä värissä vaan tykkää. Se on hyvä, mä voin eillä omalla Talbotilla sitten. Kyllä. Jäikökin? Ei.
Talpotin takakontti. Kop, kop. Anteeksi. Ota, mä tulen sille puolelle. Tule tälle. Terve. Terve. Ajokortti ja rekisteriote. Himpura, otapas. Otapa, minä katson tuonne takakonttiin. Annatko avaimet siellä? No niin. Käypä. Eihän teillä ole mitään siellä. Ei. Hetkonen. Hei. Herra Jumala. Kuku. Tulisitko poliisi tänne päin? Upsista heija, upsista. Mikäs teillä on mies tuolla peräkontissa? Ajako, kun mulla on kädetkin sidottu. Kiitos, kiitos. Pelastitte minut. Kaikki riviin, kiitos. Saisinko kuulla sana kerrallaan tarinan siitä, kuinka mies oli päätynyt Talbotin takakonttiin? Joo. Astukaa vielä metri eteen. Sana kerrallaan. Mies. Lähti. Tavallisille. Iltapäiväajelulle. Vastaan. Tuli. Kaunis. Talbot. Talbottia. Ajoi. Kiiluvasilmäinen. Hieman. Rupsahtanut. Eukko. Eukko. Näytti. Vihaiselta. Yhtäkkiä. Talbot kuski. Jarrutti. Ja. Hyppäsi. Autostaan. Ulos. Silloin. Mies. Meni. Takakontille. Ja. Hyppäsi. Sinne. Mies. Halusi. Nuhkia. 70-luvun. Talbotin. Konttia. Tämän. Tarinan. Opetus. On. Muista lapsuudestasi. Tuoksut. Ja. Elä. Mene. Ei. Elä mene. Elä mene ikinä. Talbotin. Ontti. Ja jatkakaa äskeinen kohtaus loppuun, ketkä olitte siinä. Olitte makaamassa maassa, jos ette muista, tietäen, että mies oli joutunut tällä tavalla Talbotin takakonttiin. Häng! Kovastipa tyttö löi. Kylläpä tyttö löi kovasti. Ei, en mä voi viiä niitä. Se ei oo päässyt vielä mihinkään. Otetaan kiinni se. Mä olin siellä takakontissa. Mä menin vaan nuuskimaan sinne. Mä halusin, mulla oli, ukilla oli lapsuudessa samanlainen, niin mä halusin vaan haistella sen takakonttia. Niin se kolkkas mut ja laittoi teippiä suun eteen ja sit on mun kädet. Hullu eukko. Anteeksi. Se johtui vain siitä, että me olin vähän rupsahtanut ja näin tuollaisia kaksi komeaa miestä ja poliisi, niin ajattelin, että tällä tavalla minäkin saisin viimeinkin itselleni seuraa, mutta en minä voinut tehdä sitä. Pyydän nöyrästi anteeksi. Pyydän vaan anteeksi, mutta ei siellä kyllä haissu mummolallekaan. Äskeisten henkilöiden Tinder-profiilikuvaukset, ilmoitukset saa valita. Äskeisten henkilöiden. Äskeisten henkilöiden tai 70-luvun talpottikuskien. Vähän rupsahtanut Irmeli etsii seuraa paremmin säilyneistä miehistä. Höyhenillä itseään kutitteleva poliisi etsii sopivan hajuista naisseuraa. Hei sinä, joka pidät myös vanhoista autoista. Voisimmeko nuuskia yhdessä? No hei, onko semmoinen 70-luvun saappia, et iskelisi täällä kyselee yksinäinen talpotti? Minua innostaa ne Wunderbaumin hajut,
itse tykkään kuusimetsästä sadeaamusta ja White Lion tuoksusta. Jos tuoksusi sopivat yhteen hajueni kanssa, niin laita joku viesti. Kuusimetsä. Ah, punainen ämpäri. Kyllä on hyvä. Ei ole sininen, kun on punainen ämpäri minulla mukana täällä kuusimetsässä. Miten minusta kuulostaa se? Mikä ihme ääni tuo? Mikä? Onko se kukkeli vai mikä ihme? Käkiperkku. Kerttu! No mitä, Martta? En säästi sinä oikein meet. Minä olen täällä kuule... Mitä sinä tulet tänne minun maille kuule puolukoja tässä poimin? En minä eri kukertu. Tähän aikaan vuodesta. Minä tulin pyytämään sinua, että lähdet tansseihin. Tansseihin. Minä olen tuolla suulla huutanut sinulle, että Kerttu, niin et vastannut. No minä en Martta sinulle... Mikä kurki? Minä en Martta sinulle halunnut vastata, kun minä ajattelin, että sinä tulet poimimaan nämä minun puolukat tietä. Riiu! Lavalla? Riiu! Tai sinä vaan lähde itsellesi kuule uutta ukko ehtimään. Minä arvasin sen. No lähen. Lähe, kun sinä olet niin hyvä puheena ja tuolla sinun ämpäri kiinnittää huomiota. Uutta ukkoa huoltiin. Tuolla olin, niin huoltiinko uutta ukkoa tänne? Ai emme ole arvattu, että sinä tänne. Aijaa, no ei sitten mitään. Mitä? Ei kun lähet nyt sinne tanssilavalle, niin sieltä otetaan semmoset matkani. Niin... En minä ja... tuommoista tarvi, hee. Mitä sinä joutava tai hupaaja, kun sinulle... Mikä herra Jumala kyykäärme keskellä? Minä patkasen sen Kerttu. Keskeltä kahtia! Kerttu, muistatko sinä, miten sinä tapasit Martti? Kyllä kuka se puhuu sulle se Martti ja olisi voinut puhua itsellekin, mutta enpä puhunut, kun puhuin sinulle. Ja mitä täällä on ihan edelleen meteli, kuka jotakin pöllöjä täällä pöllisee. Sinun pitää lähteä nyt minulle puhemieheksi. Kyllä minä lähden sinulle puhemieheksi sinne tanssiin. Mennäänkö me Jänteen hallille? Mennään. Mä kuulen, että siellä on uusi omistaja, joka järjestää semmoista ihanata keskipäivän siellä tanssia. Siellä on tänään Jukka Virtanen, Pirkko Liinamaa ja Klasu. Ja niillä on siellä trio ja ne soittaa siellä semmoista... Päivää, Matti. Moi, Martta ja Kerttu. Hei. Kuinka sinä Jänteen hallille oot tullut? Sanoitteko te Matti? Ennen minä aina kävin tuolla PK-hallilla, mutta nyt ei ole enää kuin Jänteen hallin jäljellä. Tässä on minun ystäväni Martta. Hän on kovin toimelias ja kiva ihminen ja keittää hyvät sumpit ja paistaa. Mattiko se oli? Matti! Matti! Tähän rakkauden tuoksuiseen hetkeen on hyvä lopettaa loppulaululla. Loppulaululla. Lauletaanko eka vähän heidän rakkaudestaan ja sitten voidaan laulella vähän siitä, mitä Kyllä. olemme tänään tehneet. Otetaanko heidän rakkaudestaan tavu kerralla? No otetaan kahdella ihmisellä tavu kerralla. Et voi ulista koska mä näen sen läpi. Et voi koska sä näet mun läpi. Noin. Sä näet mun läpi. Sä näet mun läpi. Sä näet mun läpi. Matti ja Martta. Matti ja Martta. Matti ja Martta. Iltakahville. Iltakahville. Talpotin takakontissa oli miehiä kaksin kappalein. Hän oli halunnut sinne väkisin haistelemaan, koska talpotin takakontti tuoksuu 70-luvulta.
aivan mummolle. Mummo leikkasi liian hitaasti kasvosuojuksi ja Utsjoen poliklinikka oli lirissä. Tarvitsi suojia kiireellisesti suojia. Näys vorasva auttaa myös niskan jäykkyyteen. Kuten myös laskuhumala jäykkyyteen. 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 Jänteen hallilla. Jänteen hallilla. Ostettiin Sastamoisen Karilta. Tai Kari itse asiassa osteli Jänteen hallia. Patologiharjoittelijalla oli kyllä rälläkkä, mutta ei puukkoa. Kiven hakkaaja ei saa pommia purettua. Ja Pirkolla on peruukki hukassa. Voi Pirkkoa, voi Pirkkoa. Voi peruukki hukassa. Pirkkoa, Pirkkoa, Pirkkoa. Minä säälin kovasti. Ja näyttäjällä oli iso rapumerta. Iso rapumerta. Todella iso itse tehty. Sitä ei voinut kuin vain tuijottaa. Suu auki tuijottaa. Rajavartija osasi kaikkia kieliä. Paitsi venäjä ei niin hyvin. Huoltovarmuuskeskuksen johtaja oli ryvettynyt. Miten niin muka ryvettynyt? Tunsi häpeää. Tunsi häpeää. Tunsi häpeää. Mutta tikka, joka lensi yli pihan, tapetti. Lensikö se yli naapurin pihan? Kyllä se lensi. Naapurin pihan yli hän se lensi. Arvokkuutta ei tainnut näkyä, se jäi jotenkin välistä. Mutta me voimme nytten ottaa huomioon, että olemme arvokkaita. Olemme säilyttäneet arvokkuutenne. Kyllä. Kiitos. Hulluviima kiittää. Kiitos. Kiitos. Hauskaa illanjatkoa. Terveisiä kotiin. Nyt voi mennä jääkaapille.